Anal Thunderista Vekku tässä näin. Me ollaan LPRHC-festeillä ja kerropas Vekku vähän, miten keikka meni tänään? No se meni oikein hyvin, ottaen huomioon, että soitettiin ensimmäisenä. Yleensä ollaan soitettu aina siellä loppupäässä ja se oli jotenkin tylsää aina se odottelu. Ja oli jotenkin siistiä ja virkistävää vetää tälle heti niin kuin löysät alta pois ja nyt voi sitten keskittyä tähän festarointiin. Aivan hyvä. Nyt näkyy täällä yleisössä vieläkin noita Anal Thunder ämpäreitä. Mites onko noita ämpärit tullut nyt niin pysyäkseen teidän keikkalistaan, eli ämpärien jako? No se on tällainen toistaiseksi voimassa oleva trendi, koska eihän meiltä mitään uutta musiikkia on 5 vuoteen oikeastaan tullut, niin meidän pitää jotenkin pysyä vähän niin kuin kansan huulilla, niin katsottiin että ehkä tämä ämpärihomma olisi nyt se juttu, koska ihmiset tykkää jonottaa ämpäreitä, oli niitä ihan missä tahansa ja milloin vaan, niin se näyttää toimiva. Miten sitten LPRHC-festi, onko se kuinka lähellä sydäntä ja ootteko aikaisemmin ollut täällä esiintymässä? Joo, siis todella lähellä sydäntä on kyllä kyseinen festari, koska on Lappeenrannasta kotoisin ja bändimme on Lappeenrannasta kotoisin ja ollaan joka vuosi, kun tätä ollaan järjestetty, ollaan kyllä soitettu täällä, niin joka kesäinen kotipaluukeikka, että tullaan vähän tänne hölmöilemään, näkemään tuttuja, soittamaan samat biisit kuin 10 vuotta sittenkin jo. Ja se on sellainen traditio ollut ja ollut kunnia-asia päässä niin kuin olemaan mukana sitä vuodesta toiseen ja toivottavasti vielä jatkossakin. Onko yleisössä vielä paljon samoja henkilöitä kuin silloin 10 vuotta sitten? Joo, huolestuttavaa kyllä näin on. Mutta toisaalta se on hyvä vaihtaa tuollaisia pitkäikäisiä uskollisia faneja, koska eihän meidän keikolla muuta kukaan kävisi. Me ollaan niin jotenkin vanha ja ummehtunut, että meitä on vaikea silleen löytää oikein mistään. Niin me luotetaan siihen vanhaan kuulijakuntaan. Me vanhetaan kimpassa sekä bändi että kuulijat. Anal Thunderin tulevaisuus, onko jotain uutta tiedossa tai kuinka paljon keikkarintamalla on vilinää? Ja se vilinä on enemmän sellainen sana, mitä niin kuin parikymppiset pystyisi käyttämään. Että ehkä me tälleen otetaan vähän iisimmällä tahdilla, tehdään se mitä osataan ja silloin kun jaksetaan oikeastaan. Että on sitä tullut käyty vähän siellä sun täällä, niin tehdään sillä tahdilla kun hyvältä tuntuu. Eli tällä hetkellä näyttää siltä, että ei mitenkään kovinkaan verkkaisesti, mutta... Miten sun mielestä niin tämän hetken Suomen niin punk-maailma on? Onko se nykyään tullut jo vähän mainstreamiksi vai onko se vielä niin UG-kapinaa? Mikä sun fiilis on tästä asiasta? Minusta tuntuu, että ei se voi ikinä olla liian mainstreamia. Ei se vaan miellytä kaikkea tarpeeksi, niin se on ehkä se sen etu, että se pysyy koko ajan marginaalisena. Toki voi olla hyviä punkkibändejä, mistä tulee niinku isoja ilmiöitä ihan niinku missä tahansa, mutta en mä näkisi, että punk itsessään on mitenkään elämään suurempi ilmiö. Se on enemmän se, että on ne tietyt ihmiset, jotka vaalii sitä tietynlaista elämäntyyliä ja musiikkia ja sitä, että yleensäkin kokoontuu samanhenkisten ihmisten kanssa samanlaisiin paikkoihin ja fiilistelemään hyvää musaa, niin se ei kai ikinä kuole, mutta en mä näkisi, että se täällä meidän koto-Suomessa liian isoksi ilmeisesti ikinä voi kasvaa. Miten sun LPRHC-festi tänään vielä jatkuu tästä? No, sehän riippuu ihan näistä kävijöistä. Toiveet korkealla. Hyvä. Kyllä tästä. Kyllä se siinä. Kiitos paljon.